Akkuri, Poiju! Kato, pomo tuli vihdoinkin. Saatiin kaverit. No joo, oli aikakin. Syötiin jo kaikki sipsit ja mulla on vielä hirveä nälkä. Vaivuttiin melkein saalistuskiihkoon. Ainetaan tää nyt alta pois! Selvä. Kokous on siis kokoontunut nytten sitten ja kaikki lausuu valan. Minä olen Kiva Hai, en aivoton syömäkone. Jos tahdon muuttaa mielikuvat, on minun muututtava ensin itse. Kala on kaveri, ei sapuska. Paitsi delfiinit. Delfiinit? Joo, ne luulee olevansa niin sööttejä. Oi, kattokaa, kun mä oon niin ihana luttala. Ei kyllä muutin. Nytten, tänään meillä on askel 5. Tuo kalakaveri. Onkos kaikilla kaveri? Mulla on. Heippa! Entäs sulla, Poiju? Ai, mä jotenkin niinku hukkasin mun kaverin. Sellaista sattuu. Aattelin, että näin voi käydä, joten toi kaveri sullekin. Ai kun kiva. Pikku Paijulle. Minä aloitan ekaks. Hei, minun nimi on Pomo. Hei, Pomo. On jo 3 viikkoa viime kalastu. Kunnia sanalla tai keittoon eväni joutakoon. Oot meidän inspiraatio. Näin on. Nytten, kuka sitten? Minä! Siis Simpsakka eli edestä. Rohkeasti vaan. Hei, on Dori. No hei, Dori. Ja mä en oo kai ikinä syönyt kalaa. Toi on valtava hienoa. No sillä lailla. Hyvä, että sain sen sydämeltä.